Atlas 1304 pyöräalustainen kaivinkone. Olisiko tuosta välistä? Tuosta on löysälä. Ihan löysälä tuo. Tämä on aivan. Aivan tuota löysälä tuo. Onko tässä missä tuo niin käsijarru? Tarviiko sitä? Jalkajarru on tuolla puolella ja tässä on käännöjarru, eli puomijarru. Tästä niin kuvette jotain. No. Tässäkö ei tarvinnut mitään niin ajo? Jarru puolella, että jos vejää tätä, se ei koneekaan. Tätä? Se on tuolla sen pohjan ja se polkimme sen jääpiksi. Niin sitä mitteikö tässä on, niin kun se äsken vejit, niin koneen ryömi koko ajan. No. Sitten kun metsä lipsii, painat se laapin ja tuon jarru. Missäs tässä oli kaasu? Tuossa. Hetki aikaa, kun on tullut kaivinkoneella ajettu. Kyllä yllättää pitkälle tällä puolella. Heillä on tää pyörää alusta niin vähän eri tavalla kuin peli. Mites päin tää nyt on tää kone tässä? Tää on kyllä vinkkejä, kun tää kienttyy eturenkkaita ja kaikki on. Tää vinkkejä, kun ei hahmota miten päin tää on niinku. Vähän hittaa.
Milloin tää suoras? Aika näin. Ja tääkö oli sitten tämä... kasi vuosmalli. Ja paino on 12885 kiloa. Kauhan kallistus oli napeissa ja muuta ihan täyhän normaalisi. Siinä on jarrut ja sitten on kääntöjarru. Ajopoli. Tunteja on 12840. Tää olisi myynnissä, jos jotakin kiinnostaa, olisi tarvetta. Eli kolme noppeusaluetta, eli tiealue ja sitten on noppa ja hias työvaihe. Ja siisti peli tää on joku maalannut. Puskulevy toisella puolella. Ajan moottori on vasta vaihdettu uudet tiivistet. Tassauspyörästön lukko on kuulemma. Ja... sitten on tässä on tota keinuva akseli. Akseli, niin siinä on kanssa lukko. Vähän öljysen näköinen tuo, kun oli jäänyt tuo toinen pikaliitin löyselle. Siitä tiputti öljyä tuossa äsken. Tässä on vähän enemmän hydrauliikka kuin siinä minun koneessa. Deutsche ilmanjähdyttäinen moottori. Ihan hyvän kokoinen pumppukin. Se on yhtä paljon muovia moottorin pelä kuin uusissa autossa, niin en mitään. Ehkä se näissä ilmanjähdytteisessä on ihan aiheellinen, niin mennään jäähdytys ilman oikeasta reiästä. Yeah.